Tää sitä oltas jälleen kerran yhden Pokemon-videon parissa. Heitettiin tohon Daily Intense jo päälle ja lähdetään kävelee kohti yhtä salia. Mä lähden kattelee, minkä värisillä se on, että jos saatais sitten laitettu Pokemoni sinne. Tai vallattua se. Tehtäviä kans lähdetään tekemään. Tää Mr. Mimekin pitäis tässä sitten nappailla, niin päästäis edistymään tässä tehtävässä. Ja itse asiassa mä voin ottaa kuvakin tästä. No niin, saatiin tämä kiinni, koska mun pitää nappaa Physic-tyypin Pokemoneen. Vielä pitäisi sitten löytää 14. Ja tästä skitystä me otetaan kuva, koska meillä on tehtävä myös siihen. Enää 2 lisää. Joo, tosiaan nuo kuvat saatiin tuosta nappailtua, niin saatiin Starryskies 2/4 tehtyä. Claimataan rewardit. Ja täältä saadaan sitten pari Pokemonia ja Inkeä jo ensimmäinen. Ihan ok rewardi tämä. Mutta joo, saatiin Inkeä kiinni. Nyt täältä saatais 15 palloa, 78 dustia ja Pokemoni. Ja Pokemoni kiinnostaa kaikkein eniten, että mitä sieltä tulee. Slowpoke. Aha. Tääkin oli ihan hyvä. Ois vaan antanut Sainina sen mulle, mulle ei sitä ole. Tuokin jäi ensimmäiseen Boltsiin. Loistavaa. Seuraavat tehtävät olisi tehdä 5 Excellent-heittoa, nappaa 30 eri lajityypin Pokemonia ja tehdä 15 Field Research-taskia. Ekaa Pokemonia vasta napataan ja heti ensimmäinen Excellent-heitto saatiin tänne. No sieltä 4. Pokemonia ja toinen Excellentti. Ja sieltä 5. Pokemoni ja toinen kolmas Excellentti. Ja siellä olisi jo 4. Excellentti ja tämä olisi vasta 6. Pokemoni, mitä sitten nappaillaan. Wow. Sieltä Excellent heitot ja tämä on vasta 7. Elikkä 1 missattu heitto vaan ja kaikki muut oli Excellenttiä putkeen. Aika jees. Ajattelin, että tuossa olisi mennyt vähän kauemmin. Tää sali oli jo sinisillä, mutta piti tulla käyttämään marjoja tänne, niin heitetään näitä pois, niin saadaan sitten keräiltyä uusia tavaroita tilalle. Mun ei tarvii sitten heitellä näitä marjoja pois, kun ongelma on ollut se, että mä oon näitä marjoja niin paljon, että näitä on pakko poistella koko ajan. Ja mieluummin tuu sitten syöttämään vähän salille näitä marjoja, niin saadaan sitten samalla myös dustia ja voidaan sitten pullalla myös saada jotain karkkeja, mitä ehkä satutaan tarvitsemaan. Ei tullut tuohon Incenseen nyt meille Galarian lintua, mutta me onnistuttiin yksi Galarian lintu saamaan. Mun ensimmäinen, mikä saatiin kiinni, ja se tosiaan oli se Articuno, ja me käytettiin meidän Master Ball siihen. Ja jälleen kerran sitten yksi Mega Evolvaus videolle, mutta Power Uppaillaan tätä 3 kertaa, että saadaan yksi tehtävä sitten tehtyä. Elikkä saatiin Blaziken'ista vähän parempi, ja evolvataan tää sitten vielä. Ja toivottavasti kerätään sitten vähän käyttääkin tätä. En tiedä käytetäänkö videolla, mutta ehkä jossain kohtaa käytetään itse sitä tänään. Tässä on kuitenkin 8 tuntia aikaa. Ja sieltä saatiin sitten Megadexiin myös yksi uusi Pokemoni. Elikkä tota Megadexi ollaan nyt yritetty täyttää. Pari Field Research Taskia oltais saatu tehty, niin katsotaan vaan, että jos sattus tulee jotain shineja teidän kanssa. Mikä täältä tulee? Aipomi. Heitetään myöhemmin tuo. Katsotaan vielä tää seuraava. Tääkin heitetään varmaan sitten myöhemmin. Oho, ihan kiva rewardi Snorlaksi. Ja tästä sitten uutta tehtävää, kun noita Field Research Taskia pitäisi tehdä. Tuohon 15 en pysty kyllä tänään varmaan millään. Ei noita jaksa niin paljon tehdä. 2 EQ pitäisi hätsää. Mä voisin poistaa tuon. Noita ei tule niin paljon. Tää käydä hakemaan pari lisätehtävää tuolta noilta stopeilta. No niin, siitä nyt kuvaus päälle, kun sä et tule 40, niin pakkohan nää on kuvaa, jos täältä sattuisi tulee vaikka joku hyvä. 2 tosiaan piti kuoria tehtävää, Emolga. Ja Tirtouga. Ja taas Tirtouga, wow. Please jotain muuta nyt. Ei Emolga eikä Tirtouga enää. Oh.
Yeah! Mun ensimmäinen regieleki raidi, ja nyt meidän pitäisi sitten saada nappailtua tää. Ainakin raidi oli itsessään helppo, toivotaan myös, että tää nappaaminenkin olisi sitten helppoa. Ja aika surkea yksilö näyttäisi olevan 1554 CP. Ei se mitään, tää pitäisi nyt saada tästä näin, ja otetaan polvelle toi puhelin ja kokeillaan saada hyvää heittoa sinne. Ainakin kreittinä tai jotain. Wow. Ja kultamarjaa olisi pakko antaa jokaisella heitolla, koska mä haluan saada tän mun Pokédexiin. Eikä täällä kauheasti muuten mitään tee. Saatiin excellent heitto sinne, mutta ei suostunut pysymään. Oh, nice heitto. Saman tien ulos. Kokeillaan näin, jos mun olisi helpompi heittää tätä. Ja huono heitto. Yleensä se jää noihin kaikkein huonoimpiin. Ei se aina haittaa, se heittää huonosti. Just tämmöset naisheitot on niitä parhaimpia, kun ne saattaa pullalla jäädä sinne. Niinku tää jäi just. Wow! Loistavaa. Elikkä sieltä nappailtiin nyt sitten Pokédexi uusi Enter. Aivan loistavaa. Ja uusi Pokemoni sitten tälle videolle. Ja saman tien saatiin heitettyä sitten Pokemoni tänne. Mä heitin Steeneen ihan vaan sen takia, että jos satuttais Marjoilla saamaan joku ekstra karkki sitten täältä näin. Elikkä annetaan sinne pinappeen. Näitä on niin paljon ylimääräisiä. Eipä tullu. Tää yksi Pokemoni kun kleimattais täältä, niin oltais 15 tehtävää tehty. Aattelin, että en ois saanut tehtyä noita, mutta saatiin kun saatiinkin. Ja nyt lähdetään sitten kleimailemaan näitä. Elikkä Star Skies 3/4 olisi tehtynä 3000 dustia, 15 Great Ballia ja sit saadaan vielä pari Pokemonia. Metan. Ihan hyvä revarti. Täytyy toivoa, että olisi hyvä yksilö. Katsotaan tässä samaa sitten IV:t. Siellä oli vielä sitten fysiikki tuohon mun tehtävään. Ei mikään kauhean hyvä, mutta ei nyt kauhean huonokaan. Ja täältä tulisi sitten vielä seuraava Pokemoni. Tää Glacian Lure saadaan myös ja vähän Stardustia. Starmie. Ja näköjään saatiin Great Heittokin sinne. Kolme tehtävää saatiin päivitettyä. Katsotaan mitä tehtäviä täältä tulee. Pitäis 5 raidia voittaa. Sitten pitäis 50 fysiktyypin Pokemonia nappailla jälleen kerran. Ja sitten pitäis ansaita 7890 dustia. No 45 Pokemonia mulla on jo tähän napattuna, että tää saatais kohta tehtyä. Sieltä tulisi yksi munani, kuvaillaan se nyt sitten videolle, jos sieltä sattuisi tulee jotain kivaa, mihin me tarvittaisiin vaikka karkkeja. Oho, Panchami. Ei huono, ei huono. Ihan jees. Siellä olisi yksi bounce-viitti napattavaksi, niin annetaan pinappi, koska mä tarviin kaikki karkit, mitä mä pystyn vaan nappaa, koska meiltä vielä puuttuu sitten näitä karkkeja evolvaukseen. Noin, toivottavasti se pysyy täällä, nimittäin tässä olisi tärkeitä karkkeja nyt sitten ainakin 6 kappaletta. Yes. Me ei olla vielä tuota Haxorusta power upattu, niin otetaan se tälle videolle ja upataan niin paljon kuin me pystytään. Katsotaan riittääkö meidän dustit mihin asti. Oh. 3679 CP saadattu, mutta tuhlataan meidän dustit tässä vaiheessa. Saa alkaa taas sitten keräilemään dustia. Mulla on nimittäin 245 vaan. Tässä olisi nyt tällainen kiva urakka saada 10 best buddyä tässä mun kesäloma-aikana. Vaikka pari päivää sitten alkoi kesäloma, niin olisi tarkoitus nyt sitten hommailla 10 best buddyä. Mulla on tosiaan vaan yksi, joten nyt pitää sitten alkaa tekemään näitä hommia näitä eteen. Ja annetaan tälle vielä poffi, niin saadaan sitten vähän nopeammin näitä hommia eteenpäin. Elikkä tosiaan Masterwork Researchista on kyse. Täällä pitää saada 10 best buddiesia ja sitten ansaita 20 sydäntä perättäisinä päivinä. Elikkä tää tulee olemaan vaikee mulle.
mutta onneksi mulla on loma, niin nyt on sitten aikaa pelailla ja muistaa myös tehdä tuo tehtävä. Tälle videolle evolvataan yksi kauan sitten unohtunut evolvaus, eli Piplupist, Primpluppi ja Empoleonia tosiaan saimina. Tää on joskus unohtanut, tai sit mä en oo pelannut Community Dayt silloin, niin on unohtanut sitten kokonaan tää evolvaamisen ja halutaan noin varjot pois tuolta ja sitten Shiny Dexiin sitten pari uutta Pokemonia tän evolvauksen myötä. Ihan jees, että saadaan nääkin nyt sitten pois. Ja muutama muukin Shiny evolvaus olisi tulossa, mutta säästellään niitä sitten seuraaville videoille. Nimittäin alkaa pikkuhiljaa akku loppua, kun ollaan vedetty niin pitkä Pokemon-reissu tässä taas. 23% on akkuu mulla. Elikkä tähän on varmaan sitten hyvä lopettaa tämänkertainen video. Heittäkää kommentti alas, minkälaisia shineja te olette saanut. Ja muistakaa vielä sitten tilailla ja tykkäillä.